Me kaikki tunnemme sen. Kesistä tulee yhä kuumempia. Yli 30 asteen lämpötilat eivät ole enää poikkeus. Tämä kuormitus ei vaikuta ainoastaan hyvinvointiimme. Se tekee meistä väsyneitä, heikentää keskittymiskykyä ja suorituskykyä ja voi aiheuttaa vakavia terveysongelmia. Siksi yhä useammat ihmiset kokeilevat uusia keinoja ja suojautuvat lämpöstressiltä E-Coolin viilennysvaatteilla. Nykyään myös lääkärit suosittelevat viilennysliivien käyttöä terveyden aktiiviseen suojaamiseen. E-Coolin tuotteilla voit alentaa kehon lämpötilaa jopa 12 astetta. Mitä hyötyä siitä on? Ensinnäkin, voit keskittyä paremmin. Parempi keskittyminen tarkoittaa vähemmän virheitä ja siten myös vähemmän onnettomuuksia. Toiseksi, tunnet olosi virkeämmäksi, et niin nuutuneeksi. Pysyt suorituskykyisenä ja energisenä myös kuumuudessa. Ja kolmanneksi, sydän- ja verenkiertoelimistö kuormittuu vähemmän. Se tarkoittaa, että pysyt terveenä ja hyväkuntoisena myös kuumuudessa. Viilennysvaatteen aktivointi on nopeaa ja helppoa. Avaa vesihana kevyelle tai keskivoimakkaalle virtaukselle. Pidä viilennystuotteesi pehmustettua osaa vesihanan alla. Anna veden valua tasaisesti näiden pehmustettujen osien yli noin 2–3 sekuntia. Aktivoi ainoastaan ulkopuoli, etu- ja takapuoli. Jätä sisäpuoli kuivaksi. Vesi leviää sinne itsestään. Sen jälkeen kääri viilennystuote rullalle ja purista ylimääräinen vesi pois. Aseta tuote sen jälkeen pyyhkeen tai vastaavan materiaalin päälle ja kääri se tiukasti sisään kuivataksesi pinnan. Valmista. Nyt viilennysvaate on kuiva ja voit pukea sen heti päällesi. Jos viilennysvaate kastelee alla olevat vaatteesi, olet luultavasti käyttänyt liikaa vettä. Se ei muuta vaikutusta. Kuivaa viilennysvaate vain uudelleen tiukasti pyyhkeellä tai anna sen kuivua ilmassa roikkuen muutaman minuutin. Käytä seuraavalla kerralla vähemmän vettä. Mitä muuta on tärkeää? Aluksi viilentävä vaikutus tuntuu todella voimakkaana. Mutta hetken kuluttua, tämä on yksilöllistä, iho tottuu lämpötilaan. Silloin viilennys ei tunnu enää niin voimakkaalta, samanlaista kuin uima-altaassa kun on tottunut veden lämpötilaan. Mutta ei hätää, viilennys toimii silti. Jos tuntuu, ettet enää tunne viilennystä, on olemassa helppo niksi. Riisu viilennysvaate ja ripusta se tuolin päälle 10 minuutiksi. Kun puet sen uudelleen, huomaat sen olevan yhä aivan yhtä viileä kuin alussa. E-Coolin viilennystekstiilit voidaan pestä helposti. Käsinpesu tai pesukoneen 30 asteen villaohjelma ilman linkousta. Myös kuivausrumpua ei tarvita. On tärkeää huomioida, että käytät pH-neutraalia pesuainetta ilman kuitusuojaa. Älä käytä huuhteluainetta, toiminnallisia tai värillisille vaatteille tarkoitettuja pesuaineita, sillä kaikki nämä tuotteet voivat heikentää viilennysvaatteesi vedenimukykyä. Pesun jälkeen ota viilennysvaate pesukoneesta, purista vesi tiukasti pois ja anna sen kuivua ilmassa roikkuen. Tai voit pestä sen illalla ja pukea viilennysvaatteen seuraavana päivänä suoraan päälle, koska se on silloin jo aktivoitu. Aktivoituna viilennysvaatetta ei tule säilyttää pitkään suljetuissa laukuissa. Jos et tarvitse tuotetta pitkään aikaan, anna sen kuivua kokonaan ilmassa roikkuen 1–3 päivää, ennen kuin varastoit sen kuivana.